Vaikka yrittäjäksi lähteminen ei sovi kaikille tai välttämättä ole täydellinen ratkaisu, niin verrattuna moniin vaihtoehtoihin tässä maassa, niin mun mielestä yrittäjyys on loistava ratkaisu aktiiviselle nuorelle tekijälle ja miksei vanhemmallekin osaavalle tekijälle itse asiassa voi olla vielä paljon parempi ratkaisu ja pienempi riskinen. Mutta mitä hyvää yrittäjyydessä mun mielestä on, niin totta kai sulla on jonkun verran vapautta. No siitä aika suuri osa vapaudesta syödään sen vastuun sisään, kun sä lähdet tekemään sitä. Ja totta kai sulla on vastuuta yhtiöstä juridisesti, sen asioiden hoitamisesta ja sä voit olla henkko vastuussa niistä laiminlyönneistä. Eli yrittäjyys ei ole todellakaan riskitöntä, vaikka se olisi yhden miehen konsulttitoimintaa osakeyhtiön kautta. Ja se yhtiö ei ala tai lopu tai pyöri nollakuluilla, se on selvää. Mutta jos sä oot aktiivinen tekijä, niin Suomessa on niin tolkuttoman kova ansiotuloverotus, että se, miten sä pystyt yrittäjänä verosuunnittelemaan osinkojen, ansiotulojen ja kaikkien henkilöstöetuuksien välillä, on niin loistavaa, että jos sulla riittää uskallusta, niin mun mielestä yrittäjyys on Suomessa loistava ratkaisu. Ja by the way, Suomessa on oikeasti kohtuullisen helppoa ja mukavaa olla yrittäjä, ja yrittäjien verotus Suomessa on jossain määrin jopa aika kohtuullinen. Eli tämä ikuinen fantasiointi jonnekin Dubaihin niin voi kaatua siinä kohtaan, kun käyt oikeasti itse kokeilemassa, miltä se yhteiskunta siellä päin maailmaa näyttää.